Kardaanista tulevat tällä hetkellä. Niin. Ehkä pakoputkista kanssa vähän. No, tässä ei niin kardaani eri sua. Niin, ei voi se täristä sinne. Tää on kyllä tosiaan aika siisti ilmestys tällaan. Kiva. Hämeen kadulle. Mä oletan, että se on aika lailla pääasia. Osuuko se mihin? Älä enää kuva. Mennään ennen. Bussihan meni aika paljon lujempaa. Sallittua jaksosta rannin. Eikö ne oo ees hyviä? Kun sä maistat? Ei. Mä oon. Onko tässä muuten joku... Paljonko pitää olla vauhtia, että saa kruisen päälle? Muistaakseni 40. Täällä no Volvossa se on sitten sama. Joo. Se olisi hyvä, kun se olisi 20. Varmaan. Tulossa syyskaudella 3 pennin ooppera. Eihän noitakaan ehdi lukemaan, jos ajaa lujempaa. Eihän ehdi mitään tekee. Varsinkin viikonloppuisin öisin, niin täällä nyt hyppii kaikki humalaiset alle, niin mille sinne jarrutaan 70 lahtia? Tää on pikasauto. Mikähän se on menossa?